sitten Azerbaidžanin miehistö, niin kuin valmentaja Vagit Sadihov sen on miettinyt. Eli maalissa on Aleksandr Zhivkov, joka aikanaan pelasi Neuvostoliitonkin maajoukkueessa. Azerbaidžanhan on melko nuori itsenäinen valtio ja siitä syystä nimenomaan maajoukkuetason pelejä ei hirvittävän paljon yhdelläkään pelaajalla ole. Kokenein siinä suhteessa on numero 4 Akhmedov 25 maaottelulla, yhtä monta on numerolla 6 Rasim Abufovilla, mutta muuten liikutaan siinä 10-20 välillä, kun lasketaan maaottelumäärät Azerbaidžanin maajoukkueessa. Kuten sanottu, monet näistä ehtivät pelata jo Neuvostoliiton aikaan myöskin maajoukkueessa. Suomen ehdottomasti avainpelaaja, se kai on oikeastaan turha enää nykyisin sanoa, on Jari Litmanen. Sen verran korkeatasoinen pelaaja hän on, että vaikka muutkin ovat kehittyneet, niin Jarin ympärillähän peli tulee pyörimään. Kyllä, ja se vaatii Jarilta nimenomaan kärsivällisyyttä. Mä uskon, että Suomen hyökkäyspeli nyt ratkaisu on se, että Jari jaksaa kärsivällisesti hakea paikkaa, liikuttaa palloa, hakea paikkaa ja mahdollisesti yrittää just näitä yllättäviä laukauksia, mutta uskon, että sieltä myöskin saattaisi olla juuri niin, että tämä Akhmedov on se, joka tulee koko ajan luille ja kantapäille. Että mä uskon, että Azerbaidžan perusjärjestelmä on varmaan tämmöinen puolustusvoittoinen vastahyökkäyspeli ja Suomi joutuu ja lähtee hallitsemaan tätä peliä ja ymmärtääkseni myöskin ottamaan aika ylhäältä pelissä kiinni, jotta Azerbaidžan ei saisi sitä pelirakentelua aikaa. Kohta näemme, miten kaikessa tässä onnistutaan. Ottelu on valmis alkamaan. Ottelun erotuomari tulee Luxemburgista, Alana Mer, ja hänen apunaan avustavat erotuomarit Janot Podji, Andri Reuter myöskin Luxemburgista, ja heidän johdollaan tätä kamppailua sitten viedään loppuun asti, ja sen päätteeksi näemme sen, onko Suomi edelleen mukana tavoittelemassa edes teoreettisesti jatkopaikkaa MM-karsinnassa, ja ennen kaikkea säilyykö jännitys läpi tämän kauden, ja siihen me uskomme. Antti Niemi maalissa, nykyisin Kööpenhaminassa pelaava ammattilainen 20 maaottelun kokemuksella, avaa pitkällä kohti kärkeä. Nykyisinhän Suomen maajoukkueessa on se tilanne, että aika harvassa ovat ne, jotka kotimaan sarjoissa pelaavat tässä avauskokoonpanossa. Virta on vienyt poispäin Suomesta, ja se on tietysti koko joukkueen kannalta sikäli hyvä, että melko hyvissä seuroissa pelaavat pelaajat tarvittavat paitsi kokemusta myöskin ilman muuta lisäävät pelitaitoaan, näkemystään siitä, miten kansainvälistä peliä viedään, ja sehän on erinomaisen tärkeää. Suomihan on yleensä ollut hyvä joukkue silloin, kun se lähtee alakynnessä kamppailuun, mutta nykyisin sen pitää myöskin pystyä esimerkiksi tänä tyyppisessä ottelussa johtamaan peliä alusta alkaen ja sitä kautta hakemaan itselleen voittoa, ei enää vain alakynnessä hakemaan yllätyspisteitä. Kyllä joo, kyllä se näin tietysti on, että yhä enemmän tämmöisessä sarjamuotoisessa kilpailussa, niin kun voitosta tulee 3 pistettä, niin sitä on myöskin tavoiteltava ja esimerkiksi tästä ottelusta, niin ei missään nimessä Suomi ennakkoon ajatellen voi olla tyytyväinen. Sitten kun on pelin nähnyt, niin voi tietysti sanoa, että voi olla erittäinkin tyytyväinen, jos Azerbaidžan ylittää ne odotukset, mitä etukäteen on. Jari Vanhala hankki siinä Suomelle heti kulmapotkun. Vastassa ollut Tarlam Akhmedov oli sen verran myöhässä tilanteessa, että Vanhala hyvin vastustajaa hyväksi käyttäen pelasi paljon yli päätörajan, joten kulmapotkuessa antamaan Sami Mahlio. Heti kärkeen erikoistilanne, ja tässä pitäisi nyt sitten saada pääpelivoimaa, jota Suomella nyt ei mitään ylivoima siinä tilanteessa ole, mutta fyysisesti vahvana joukkueena se pystyy hakemaan, kuten tässäkin haettiin hyvää maalintekopaikkaa, ja Vanhalla siinä viimeisenä oli jatkopallosta kiinni. Tässä näin Mahlion antama kulmapotku. Niin Rissanen ja Vanhala menee niin oikeastaan samaan palloon. Joo. Ja ovat ehkä hiukan toistensa tiellä. Rissanen tulee hyvin vauhdilla takaa siihen tilanteeseen, ja ehkä on hieman askeleen verran myöhässä. Hän olisi pitänyt pikkusen päästä Vanhalan etupuolelle. Zhivkovin avaus. Suomi Sami Hyypiä katsomassa, mutta käyntiin peliä ei saada siellä. Nimittäin Kari Rissanen rikkoo Huseinovia, vaikka yleisö on eri mieltä tilanteessa, mutta kai se näin on nähtävä, vaikka mielellään katselee tietysti hieman värillisin silmin tätä ottelua, mutta kyllä aika rajusti siinä sieltämättä Rissanen tilanteeseen tuli, ja Huseinov tietysti hyödynsi sitä, niinhän jokainen pelaaja tilanteessa tekee, se oli ehkä turhan näyttävä näköinen. Niin, ja erotuomari ottaa tietysti alusta tämmöisiä niin kuin tarkka peli. Eikä pikkusen liian kovia
tilanteita tulee usein tässäkin ottelussa molempiin suuntiin aivan varmasti. Jukka Koskisen rajaheitto maalivahti Niemelle ja näin lähdetään sitten oikealta liikkeelle Nuorelan kautta. Ei siinä kovin paljon tilaa Suomen kärkipelaajille anneta. Siinä vastustaja liimautuu heti kyllä selkään ja ainakin alussa vastustajan eli Azerbaidžanin vartiointipeli näyttää aika tehokkaalta, koska siellä on jokainen ottanut oman pelaajansa huostaansa ja näin suomalaiset pelaajille annetaan kovin vähän pelitilaa. Nyt Vanhalan puskusta sinne yritetään levittää peliä, mutta Sumiala ei siihen syöttöön ehdi. Uusi yritys lähtee ja nyt se lähtee Litmasen kautta eteenpäin. Aika näppärä syöttö tarkoitettu Johanssonille, mutta väliin sinne ehtii numero 9 Rufat Guljev. Joka tapauksessa Jari näki hyvin tilanteen ja myöskin Johansson lähti nopeasti harkitusti liikkeelle ja taas kulmapotku, joten pelin painopiste on kyllä selkeästi nyt Azerbaidžanin kenttäpuoliskolla ja näissä erikoistilanteissahan päästään nyt sitten rakentamaan tiettyä painetta kohti Sitkovin vartioimaa maalia. Kauas takatolpalle Hyypiä, mutta jatkopallossa ei ole suomalaisia, vaan Akhmedov jälleen puskee pallon pois ja puskee sen yli sivurajan Suomelle rajaheitto. Edelleen jää painopiste ihan oikeaan suuntaan, eli kohti Azerbaidžanin maalia ja rajaheittoa suorittamaan edelleen Sami Mahlion. Sami Hyypiä on tässä kentällä nyt niin kuin todennäköisesti ylivoimainen pääpelaaja ja kun Mika-Matti Paatelainen pois, niin myöskin Suomen ylivoimaisesti paras pääpelaaja. Joka vartiointi on niin kuin tässäkin tilanteessa aika kovaa, että siinä ei annettu mitään mahdollisuutta edes hypätä ilmaan. Ei. Niillä otteilla olisi pärjännyt aika hyvin Kouvolan EM-paineessa muutama viikko sitten, mutta nykyjalkapallossa nämä puolustajan aika selvätkin syliotteet menevät läpi. Tässä on tämmöinen tyypillinen tilanne, mikä varmaan Azerbaidžanissa ei koskaan tule vastaan. Se on varmasti maalivahti avaa aina lyhyellä heitolla ja nyt kun Suomi otti aivan ylhäältä kiinni, niin tämmöinen ulospotku epäonnistuu täysin. Maalivahti ei ole tottunut tekemään edes sitä. Suomen rajaheitto Jukka Koskinen. Ja jälleen Hyypiä nousee sinne 16 alueen sisään lähelle rangaistuspistettä, mutta sinne asti heitto ei kanna. Hyypiä jatkossa pääsee puskemaan eteenpäin ja sitten Vanhala paikalla ja hienosti tulee myöskin Sumiala. Haistaa tilanteen erinomaisen hyvin. Lähtee sinne oikeastaan jo ennen Vanhalan ratkaisuyritystä juuri oikein hakemaan mahdollista paluupalloa ja näin saadaan todella hyvät paineet luotua sinne Sitkovin maalille. Joo, ja siinä oli Antila hyvä yritys vetää siitä heti suoraan eikä ottaa haltuun, koska kunnon osuma niin olisi ollut todella vaikea maalivahti. Jos ei päin mennyt, niin maalivahti ei ottanut kiinni. Ensimmäistä kertaa Azerbaidžan pääsee yrittämään omaa hyökkäyskuviota, mutta ei pääse kovinkaan pitkälle. Litmanen ottaa pallon. Akhmedov häntä varjostaa, mutta Litmanen taidolla ja rutiinilla hakee itselleen pelitila ja sitten syöttö oikealle. Ja nyt lähdetään sitten maltilla. Vasemmalla viittoilee itselleen syöttöä Sumiala, mutta tässä rakennetaan nyt hieman pidemmän kaavan mukaan tätä hyökkäystä ja hyvin löytyy syöttötila, mutta siinä taisi kyllä käydä niin tällä kertaa, että Rissanen ei ihan oivaltanut, miten nopeasti Litmanen panee pallon peliin. Eli molemmat tekivät pienen virhearvioinnin. Eli kommunikointi ei toiminut siinä pelaajien kesken. Ja näin hyvä tilanne hukattiin. Se tuntuu hassulta, mutta kyllä tässä pelissä niin kuin vaikuttaa siltä, että nimenomaan tässä pelissä niin aika paljon on kyllä Jarin varassa. Että hän on niin kuin ylivoimainen pelaaja tässä kentällä ja muut nämä Suomen kärkipelaajat, niin Azerbaidžan saattaa ottaa tämmöisellä kovalla pelillä ja miehitetyllä puolustuksella niin voi peittää, mutta että Jari tulee olemaan niin paljon vartija tämän lopputuloksen suhteen. Hyvä pystyy Vanhalalle, mutta sitten häneltä hieman heikompi syöttö. Pallo jää joka tapauksessa Suomelle, koska rajaheitolla jatketaan. Myöskin samanlaisia vaikeuksia kuin maalivahdilla on tämän pelin avaamisessa potkulla, niin on puolustuslinjalla, joka on varmasti kotona omissa otteluissaan tottunut saamaan sen lyhyen avauksen ja avaamaan vapaasti. Ja nyt kun Suomi aiheuttaa painetta, niin kuin äskenkin potku epäonnistuu ja suoraan sivurajasta yli. Tämä on erittäin hyvä ajatus. Pitäisi vielä vaan kovemmin prässätä ja pakottaa tämä maalivahti näihin pitkiin avauksiin. Nyt sai pelin käyntiin Akhmedovin kautta, mutta vain hetkeksi jälleen lähtee Suomi
Ja väliin pääsee nyt Guzeinos taas pelaamaan palloa alaspäin, mutta siellä on ensimmäisenä Kari Rissanen, Suomen joukkueen toinen 30 vuotta täyttänyt pelaaja. Suomellahan on aika nuori joukkue tällä hetkellä. Rissanen on 30 vuotta täyttänyt, Jari Vanhala 31, mutta seuraava sitten iältään on Jari Litmanen 26-vuotias, ja sitten mennään jo alaspäin sinne, että aika hyvä sekoitus tällä hetkellä Suomen joukkueessa, jos katsotaan ikää. Ja jos ainahan sitä ei koskaan pidä varastaa niin kuin aikaa tulevaisuudelta, mutta kyllä tosiasia on, että näistä Suomen 18 pelaajasta, niin 12 on pelannut 90-luvulla 21-vuotiaista maajoukkueessa vielä, että erittäin nuoria kavereita ja parhaat vuodet on ehkä 2-3 vuoden päässä. Ja sitä ennen on se 2-3 vuotta oltu ammattilaisena, pelattu ammattilaisena, niin se antaa kyllä hyvää kokemusta ja ehkä tämmöistä hyvää ennustetta Suomen jalkapallon tulevaisuudessa. Näin varmasti on. Välillä pääsi Azerbaidžan taas yrittämään omia hyökkäyskuvioitaan, ne jäivät aika heppoisiksi tälläkin kertaa, mutta nyt lähdetään sitten maltilla alakerran kautta. Jabarov joka tapauksessa syöttää ihan sinne maalin tuntumaan, ja sitten lähdetään Abukovin kautta hakemaan uutta aukkoa. Siinä on suomalaispelaajista lähinnä häntä Sami Mahlio, mutta syöttö menee sitten aina Kurbanoville asti ja aika näppärästi ainakin tässä pallo liikkuu, ja sitten seuraava syöttö karkaa jo sitten aivan väärälle tielle, ja Kari Rissasen varmistaessa maalivahti Antti Niemi lähtee sitten käynnistämään peliä. Kyllä siinä saatiin näyttöä siitä, mistä Möller Nielsenkin puhui, eli perustekniikka on Azerbaidžanin pelaajilla ihan vähintään yhtä kuin suomalaisilla, ja nopeuttakin on, mutta viekö sitten ongelma siinä, että kansainvälistä kokemusta on niin kovin vähän, ja sehän ei päde ainoastaan maajoukkueen kohdalla, vaan myöskin seurajoukkueiden kohdalla tietysti. Sitä kauttahan nuori valtio aina joutuu maksamaan tietynlaista tasoitusta. Joo, ja sitten semmoinen joukkuepelaaminen on, että mulla on kyllä semmoinen käsitys, että Azerbaidžan on erittäin taitavia yksilöitä, mutta ihan samalla lailla kuin sillä kolkalla maailmaa muutenkin, niin siinä melkein 9 katselee, kun yksi kuljettelee ja tekee ratkaisuja. Semmoinen yhteen pelaaminen on niin kuin vaikea. Mutta yksilösuoritukset saattaa olla erittäin loistavia välillä. Ja onhan joukkueessa esimerkiksi numero 11 Beli Kasumov, joka on pelannut Espanjan liigassa sekä Real Betisissa, Sevillassa että Albacetessa. Nykyisin tosin Espanjan kakkosliigassa, että kyllä hyviä yksilöitä löytyy. Kyllä. Joukkueen peliä hän nimenomaan nyt pallossa kiinni, mutta menettää sen sitten 16 alueella. Näin lähtee Suomiala nopea kääntö Litmaselle, ja nyt olisi nousun paikka oikealla, ja keskellä sitten Vanhala hakee itselleen vapaata paikkaa, ja hänelle syöttö olikin tarkoitettu, mutta se oli hieman epätarkka, joten siitä nyt ei ihan valmista saatu tällä kertaa. Mahli oli syöttäjänä, mutta pientä epätarkkuutta. Nurmela pelaa laidassa. Täällä on nyt tämä ryhmitys on sellainen, että Vanhala ja Sumiala on kärjessä, Litmanen on heidän alapuolella, ja sitten laidassa on Johansson ja Nurmela, jotka on molemmat hyvin juoksuvoimaisia sekä puolustukseen päin että hyökkäykseen päin pelaavia pelaajia. Ja sitten Sami Mahli on tämmöinen, voitko sanoa, keskikentän libero varmistava pelaaja. Puolustuslinjassa on 3 pelaajaa, Hyypiä keskellä, Jukka Koskinen vasemmalla, Kari Rissanen oikealla, ja sitten Jussi Nuorela on liberona tämän kaiken takana. Ja siinä nähtiin Sami Hyypiän syöttöyritys Antti Sumialalle. Se tyrehtyy siihen, että Faik Jabarov, numero 2, kampitti siinä Sumialan. Näin Suomelle aika herkullisesta paikasta vapaa potku. Etäisyyttä maaliin on vapaapotkupisteestä 22 metriä suunnilleen. Ja siinä on sitten kolmikko miettimässä. Siinä on kaikilla edellytykset ampua pallon maaliin. Siinä on Litmasen Jari on hyvä tämmöisen koukun laukaisija, ja Mahli on Samilla on hyvä suoraveto, ja Koskisen Jukka on vahva vasenjalkainen, eli yhtä hyvin voidaan. Jaa. Litmanen sen hyvä, etten enempää kehunut tätä tilannetta, se ei ollut kovin hyvin hyödynnetty. No ei tällä kertaa, mutta näitäkin tilanteita kaikilla on edellytykset näillä pelaajilla. Nuorela. Litmanen. Nyt on pelitilaa, pääsee hyvin etenemään, mutta lyttiin sitten. Tämä on aika kiva nähdä, että tämä Litmasen ja Sumialan niin yhteispeli
sujuu hyvin. Tässä tapauksessa Antti tuli hyvin hakemaan, antoi syöttöpaikan Litmasen Jarille. Tosin Antti on tietysti maalintekijä, jonka pitäisi olla lähellä tuolla puolustuslinjaa, koko ajan murtamassa sitä, mutta äsken oli semmoinen tilanne, että Jari tarvitsi todella niin tätä syöttöpaikkaa ja Antti aivan oikea-aikaisesti lähti vastaan ja taitavana pelaajana selvisi tilanteen hyvin. Vastustajalle Johansson, Litmanen ja keskeltä liikkeelle taas Nuorelan Litmanen. Vastassa taas Sytkin, Kyypiä, Nuorela, Kyypiä, Johansson. Nyt ei mene vastustajan ohi, vaan päättäväinen kuin Gudiev ottaa pallon nopeasti liikkeelle, sitten taas peritekijä Gudeinov, mutta hyvin häntäkin varjostetaan siinä kahden miehen voimin. Ja toista kertaa hän ei pääse palloon, koska Nuorela ehtii väliin. Ja sitten hukkaa kaveri pallon yli päätyrään, tämä kaveri on numero 6 Rasim Buchholm. Ja Suomen rajaheitto. Siinäkin oikeastaan juuri trässäämisellä saatiin vastustaja tekemään tiukassa paikassa hätäinen ratkaisu ja näin saatiin pallo omalle joukkueelle Litman. Jälleen Sumjala haki pallon. Mutta sitten vaihteeksi taas hieman liian taakse jäänyt syöttö Johanssonille. Ja se pilasi sen tilanteen. Joo, Johansson varmaan odotti syöttöä tuonne puolustajan taakse. Hän oli niin kuin menossa jo pystyy sinne tilanteeseen. Ja siinä on vaikea tilanne pelaajalle, joka on menossa toiseen suuntaan ja sitten pitäisi nopeasti kääntyä, niin useimmille on mahdoton tehtävä pystyä. Kyllähän pelin henki nyt on niinku aivan selvä tässä. Pelin henki on aivan selvä, että peliä on pelattu 34 minuuttia ja tuomari joutuu huomauttaa Azerbaidžania ajanpeluusta, niin kyllähän siinä voi aika pitkästi tulla, jos yrittää yli tunnin verran yrittää pelata aikaa. Johansson. Hyvin kääntää pois Guljevin tilanteessa ja sitten syöttö. Ja nyt tulee kohtalaisen hyvä, mutta sekään ei riitä silloin, kun se menee ensin vastustajalle, eli maalivahti Zitkoville. Niin, tietysti Azerbaidžanin kannalta katsottuna tällaisesta hitaasta pelistä voisi olla se hyöty, että koska se on lähtenyt altavastaajana tähän otteluun, niin se ehkä tällä yrittää saada sitten kotijoukkueen, eli Suomen hieman pois tolaltaan ja näin tekemään näitä Möller-Niisteninkin pelkäämiä nopeita vastaiskuja, koska siihen tiedetään joukkueen taitojen riittävän. Ja senpä takia olisi tärkeää, että Suomi tekee sen avausosuman, jota Litmanen nyt hakee hyvän veton kautaan, mutta hyvä on myöskin Zitkov tilanteessa. Ei mikään ylivaikea pallo, mutta hän luki kyllä aika tarkkaan sen kohdan, minne Litmasen laukauspallon vie ja oli siinä alakulmassa, vangitsi varmasti pallon syliin. Tämä on justiin sitä kärsivällisyyttä, mitä tässä nyt pitää hakea. Nämä laukaisupaikkoja tulee ja maalintekoyrityksiä tulee ja niistä sitten jostain tulee maali tai sitten tulee kakkospallo, jonka kärkipelaajat panee sisään. Zaizumovin kääntö. Koskinen on pois tilanteesta, mutta Johansson apuun ja rajaheitto Suomelle. Antti Niemi on pitkään ollut maalissaan ihan ikään kuin lepovuorossa, seurannut sieltä hyvältä paikalta joukkueen peliä. Kovin montaa kertaa ei ole tarvinnut peliin puuttua. Muutama taaksepäin syöttö on ollut oikeastaan pahimmat tilanteet. Ja toivottavasti niitä hirveän pahoja ei tulekaan. Kyllä tässä edelleenkin elätellään sitä toivoa ja uskotaan vakaasti. Ei pelkästään toivota, vaan uskotaan vakaasti, että pian tämä maalinteko alkaa. Koskisen rajaheitto ei mene Hyypiölle asti. Gudeinov. Nuorela. Anttihan pelasi erittäin hyvän otteluosuutta juuri sen takia, että jatkuvasti oli töitä ja hän koko ajan niin onnistui niissä tilanteissa. Ja tämmöinen saattaa olla paljon vaikeampi tilanne maalivahdille pitkään työttömänä ja sitten tulee
joku yllättävä tilanne, jossa ei olisi tavallaan niin kuin pelissä ei ole niin helposti mukana, kun ei tilanteita tule. Aivan. Nuorella. Pallo ei pysynyt joukkueen sisällä näin Lytkin. Ja sitten taas Reinolla on hyvä syöttäjä. Nyt on paha mutta onneksi siinä Kurbanov ei osu palloon. Siinä pelattiin nopeasti kahdella syötöllä Lytkin ja Guseinov. Kurbanoville herkku paikka itse asiassa, mutta meidän onneksemme tämä mies ei osunut palloon. Ja näin pääsee Sumiala toiseen suuntaan yrittämään jättö Johanssonille. Mutta siihen väliin ehtii ja Buchholm, joka on ollut edelleenkin joukkueensa parhaita pelaajia. Sitten Mahlio rauhoittaa hieman ja Rissanen kautta lähdetään liikkeelle. Sitten Lindmanen. Rissanen. Tähän tuli ikään kuin vähän sähköä nyt kun vastustajakin pääsi näin hyvään paikkaan. Nyt kun pelataan ensimmäisen puoliajan ihan viimeisiä minuutteja, 7 minuuttia jäljellä takapuoliaikaa ja koko toinen pelijakso sitten vielä sen jälkeen, ennen kuin tämä kamppailu on pelattu päätökseen asti. Hyviä. Todella hyvä syöttö, mutta nyt Johansson sitten taas ehkä yllättyy siitä, että vartija olikin hieman kauempana, kun on tottunut siihen, että Rufat Guliev on lähellä heti selässä kiinni, mutta tällä kertaa oli pelitilaa yltävän paljon ja silloin pallo karkasi. Tässä on ollut aikaa ottaa haltuun. Joo. Mutta siinähän tosiaan joskus voi käydä niin, että kun on tottunut siihen, että vastustaja aina on siinä kantapäässä kiinni, niin sitten kun tuleekin vapaata pelitilaa, niin sitten ei osaakaan käyttäytyä siinä, vaan menettää pallon hallinnan. Sitkovin pitkä avaus tällä kertaa tai tehdä sen ihan rauhassa. Kurbanov. Iljes ja häneltä syöttö suoraan Nuorelalle. Vanha. Välimattuu ja Kaaren. Vastustajan ohi, mutta silloin tämä tekee sen, minkä voi tehdä tilanteessa, eli napauttaa nilkkaan, niin että Johansson pysähtyy ja vapaa potku puolelle. Ei siinä paljon vaihtoehtoja jäänyt, joten siinä mielessä kun Liiat teki tietysti ihan oikein. Ja nyt katsotaan, miten Mahlio tämän tilanteen pelaa. Siinä on nyt tämmöinen tilanne, jossa Mahlio on niin oikeanjalkainen laukaisija ja Koskinen vasenjalkainen laukaisija. Pyritään, jaha nyt Koskinen meneekin siitä pois. Ja sinne Hyysiä taas nousee vastustaja maalille ja sinne pääsee Rissanen puskemaan, mutta yli maalin. Siinä lähtee Mahlion vapaapotku ja vastustaja tarkkailee tietysti Hyysiä ja näin Rissanen pääsee ikään kuin hieman varkain siinä puskemaan. Rissanen on jäntevä pelaaja, on hyvä pääpeli ja tässä ei nyt kunnolla osu, ei voi sanoa, mutta pallo joka tapauksessa osuu hänen päähänsä ja hän on ylimpänä. Iljes. Koskinen katsoo hyvin, Johanssonin jatkosyöttö menee suoraan vastustajalle. Buchholm mutta nopea katse ja näin Lindmanen liikkeellä. Hyvä sinne Nurmelalle, joka ohittaa maalivahdin, mutta menettää kosketuksen palloon. Sen verran pääsee Sitkov häiritsemään isolla vartalollaan ja juuri tällä päättäväisyydellä, mistä aikaisemmin puhuttiin maalivahdin kohdalla, että kun tarpeeksi pelottavana tulee siihen, niin hyökkäjälle tulee pieni hätä, että onko tämä minun aluetta laisinkaan. Ei ole, sanoi Sitkov. Siinä oli Nurmela askelemmin ja tässä näkyy tää maalivahdin tämmönen
hyvin nämä vaihtelee nämä maalipotkurit, ne menee kyllä ihan minne. Joo. Muutama on jo lähtenyt suhteellisen hyvin, kun hän on harjoitellut siinä, mutta selvästi tottumaton antamaan pitkiä maalipotkuja. Pari minuuttia peliaikaa vielä ensimmäisellä puoliajalla. 0-0 tilanteessa. Sumiala menettää pallon. Lippanen ehtii siihen. Hyvä jättö Mahliolle. Ja täältä sitten ei ihan yhtä hyvä syöttö. Pallon jää Suomelle. Joka tapauksessa Rissasen kääntö. Ja siinä on Vanhala täysin vapaana. Vartioiva pelaaja Jabarov on ihan jossakin muualla. Ja hyvin Jari siinä nousee puskuun, mutta epätarkka pusku suuntaa pallon taas muutaman metrin maalin ohi. Kaiken kaikkiaan hyvä tilanne. Siinä oli ihan hyvä paikka ja tietysti jos pallo tästä Jarin puskusta menee maaliin, niin se on tietysti hieno, mutta nyt kun se ei mennyt, niin voidaan tietysti laskea niitä muita vaihtoehtoja. Että se oli Sumiala ja Lippanen takatolpalla, jotka olivat aika vapaita. Juuri. Pitkistä painostusjaksoista huolimatta, niin ihan selkeät maalipaikat ovat jääneet ehkä turhan vähiin kuitenkin, vaikka prässiä oli etenkin ottelun alussa pitkät tovit, mutta aivan selvät maalintekopaikat ovat jääneet puuttumaan sittenkin. Joo, ei siis semmoisia tilanteita ei vielä ole ollut, jotka olisi harmittaneet, että olivat lähellä. Jari vetokin oli semmoinen, että maalivahti Sitkov näki sen hyvin ajoin ja ehti katsoa sen hyvin, joo, tilanteen. Rajaheitto, Kari Rissanen. Lippanen, vastassa Ahmerov. Siitä tulee aika paha keskitys. Pallo kiertää Joo, ja kiertää sitten päätyrajan yli, vaikka se ei pelikenttään kosketa, mutta ilmassakin se lasketaan se päätyrajan jatke ja näin maaliposti. Taitaan käydä niin, että ensimmäinen puoliaika ei maaleja tuo tässä kamppailussa. Pelikatkot tarkkaan muistiinpannut erotuomari antaa pelin vielä jatkua, kun hän kellosta 45 minuuttia täyttyy ja se sitten antaa vielä mahdollisuuksia etenkin kun tässä pallo lahjoitetaan suomalaisilla, mutta sen jälkeen virheen tehnyt Huseinov korjaa tilanteen syöttö eteenpäin. Sitä vastoin on täysin mahdoton Urbanoville, joten Suomi saa vielä yhden tilaisuuden rajaheiton jälkeen, jos vain peliaikaa tarpeeksi on. Rissanen. Vanhala rikkoo tilanteessa, mutta myöskin vastustaja, joka rikkoo vielä enemmän ja näin. Siinä molemmat nimittäin kyllä harrastivat omaa virkeä, mutta vastustajan virke oli sen verran karkeampi kuin että Suomelle vapaa potku. Eli tässä tarjotaan näitä erikoistilanteita ihan loppuun asti ja käyttäkää nyt tämä hyväksenne, niin silloin on hauskempi mennä tauolle. Eli vapaa potkusta, siitä avausmaali, se tulee mahdollisimman pirulliseen aikaan kyllä vastustajalle, jos tästä tulee. Rissanen ei päässyt, siinä oli taas vapaana, mutta sen verran vartiointi riitti kuitenkin, että hän ei päässyt enää siitä puskemaan ja näin ensimmäinen puoliaika on pelattu loppuun asti ja tauolle mennään tasatilanteessa. Kumpikaan joukkue ei maalinteossa onnistunut, mutta toinen 45-minuuttinen saattaa tuoda tähänkin tilanteeseen sitten muutosta tauolle joka tapauksessa tilanteessa 0-0. Antiniemi ensimmäinen puoliaika 0-0, mutta maalivahdin kannalta sinulla ei ollut yhtään ainutta torjuntaa. Onko se rasite? No tietysti sillä tavalla, että jos sinne sattuu sitä vastustaja pääsit hyvään maalipaikkaan, niin sitä virettä on niin vaikeampi hakea silleen, kun ei ole paikkoja ollut paljon, mutta kyllähän meillä puolustus on pelannut ihan hyvin ja siinä mitä ihan tarkkailla pidettiin miehen, mutta tuo yläpäästä tökkii vähän. Se paitsi ne on ollut muutamia kulmapotkuja, joiden jälkeen sitten ne on päästy myöskin laukaisutilanteisiin. Mitä luulet, että Richard Möller niissä näiden kulmapotkujen varalle miettii nyt puoliajalla? No ei siinä mitään ihmeellistä, painottaa varmaan vaan, että pidetään tarkempaa, niin miehet pääsee erikoistilanteesta rankasta. Miltä Suomen peli on maalivahdin näkökulmasta näyttänyt? No niin kuin mä sanoin, niin alapäät on ihan hyvin, mutta sitten hyökkäys ja
ei se tilanteiden rakentaminen meni ihan silleen, kun ollaan suunniteltu, että varmaan jotakin täytyy kehittää tuossa taulussa. Kiitos. Näin on tauko vietetty. Katsojat ovat haistelleet päivää edelleenkin, pelaajat sitä vastoin. Rickard Möller-Nielsenin kovassa komennuksessa tauolla voisi kuvitella, että siellä on nyt jonkinlainen ruoska puhunut 0-0 tilanteen jälkeen. Joo, Rickard Möller-Nielsen on herrasmies. Hän on varmaan niinku ihan asiallisesti niinku kertonut, että mitä tässä tehdään. Mutta hän on niinku valinnoissaan kyllä osoittanut olevansa aika tiukka ja kova. Viime MM-karsintaottelu Sveitsiin vastaan Helsingistä, sen jälkeen joukkueessa on 6 pelaajaa, 18 vaihtunut ja mitä enemmän hän oppii tuntemaan suomalaisia pelaajia, sitä enemmän hän varmaan valitsee mieleiseen. Ja tässä on toisella silmällä tiirautus samalla Azerbaidžanin porukkaa, mutta ei siinäkään näitä muutoksia olevan, ja jos on, niin varmaan selviää hetken päästä. Peli lähtee käyntiin tutulla kaavalla, pallo yli sivurajan ja rajaheitolla. Lähdetään sen jälkeen liikkeelle ja Azerbaidžanin. Kahdeksan on. Mika Nurmela on pois. Siellä on joo, ja Simo Valakari on tullut keskikentälle ja Nurmelan paikalle on oikeastaan tullut nyt sitten tänne oikealle Jari Vanhala. Joo, näin on. Eli näin tarkkaan me katsoimme ensin tilanteen, mutta toinen tarkistus tuotti tuloksen. Pallo Litmasella, sitten syöttö Vanhalalle, joka ehkä aavistuksen siinä aikaan, niin sai kuitenkin aika pahan syötön sinne maalin suulle. Mutta siellä sitten Sumiala käyttää aika rajuja otteita erotuomarin mielestä yrittäessään siinä Sitkovin kanssa taistella pallosta. Mutta ehkä aavistuksen tässä näin Vanhala aikaili. Ei ollut ihan niin päättäväinen loppuun asti, mutta toisaalta pallo oli vaikea kyllä, koska se lähti... Se oli hidas pomppu, joka kesti. Et siinä olisi pitänyt päästä niin kuin nousevasta pallosta potkaseeseen jo heti. Eli toistetaan nyt vielä siis tämä vaihdos. Mika Nurmela numero 8 on siirtynyt kentän laidalle ja hänen tilallaan Suomen joukkueessa pelaa numero 15 Simo Valakari. Tietyllä tavalla nyt Jari Litmanen on noussut niin kuin hyökkäävämpään rooliin, Antti Sumialan kaveriksi sinne ja Simo Valakari on ottanut tämän keskikentän hyökkäävämmän roolin todennäköisesti tässä. Sami Mahli on edelleen tasapainottavana pelaaja. Edelleen Azerbaidžan pelaa nämä tilanteet aika rauhallisesti, sillä ei vieläkään ole kovin suurta kiirettä. Tämähän olisi hyvä tulos Azerbaidžan. Joo, erittäin hyvä. Joukkuehan on tässä lohkossa viimeisenä, mutta sekin on yhden yllätyksen jo tarjonnut tässä lohkossa, eli voitti kotiottelussaan Sveitsin ja se on kyllä aika kova suoritus, mutta siihen taisi vaikuttaa aika paljon se, että Sveitsi lähti siihen otteluun, niin kuin sanota kuuluu, takki auki voitettuaan Suomen taas täällä Helsingissä ja sitten tulikin tyly tappio. Se meni toistapäin. Se oli Sveitsin ensimmäinen ottelu niin? syyskuun alussa. Joo, ja sitä varten se oli itse asiassa Suomelle huono, koska Sveitsi tuli erittäin sisuutuneena pelaamaan Suomea ja ei ollut mitään mahdollisuutta, että Sveitsillä hävitä sitä Suomessa pelattua ottelua. Koskisen kierteinen vapaapotku, mutta sitten nappaa sen syliinsä. Siinä ei Hyypiellä ollut mitään mahdollisuuksia. Sen verran korkealla pallo liiteli, että maalivahti Sitkov tämän tilanteen edukseen käänsi. Pallo pysyy pelissä. Keskellä odottaa Sumiala syöttöä. Se menee hänelle, mutta puskusta ei ole ihan tarpeeksi voimaa. Hyvin siinä Johansson käänsi. Siinä oli myöskin Vanhala varmistamassa siinä Sumialan takana ja sääli, ettei Antti saanut parempaa voimaa putkuun. Se oli aika avoimessa tilanteessa, sanoisinko, ei paras mahdollinen suoritus. Joo, siinä puolustaja pääsi sen verran peittämään, että Antti ei pystynyt ohjaamaan sitä kulmaan ja sitä varten se oli helppo pallo maailmaan. Nyt lisää samoja tilanteita.
Litmasen syöttö Vanhalalle, joka on tarkassa vartioinnissa ja vaikeassa paikassa ei pysty ottamaan palloa mukaansa, mutta nyt alkaa kyllä keskustelu siellä Azerbaidžanin puolustajien kesken olla sillä tasolla, että todennäköisesti siellä ei olla ihan tyytyväisiä siinä, että Suomi pääsee nyt vyöryttämään, koska äsken nimenomaan numero 6 Abuhov oli kyllä aika kova ääninen siinä sätkiessään pelikavereitaan, että ei tällaisia tilanteita enää. Sidkov luopui tästä maalipotkun antamisesta, koska siitä ei näyttänyt oikein tulevan mitään. Ja Abuhov antoi ensimmäistä kertaa kenttäpelaaja antoi maalipotkun. Suomen vapaapotku ja Jussi Nuorala. Johansson pääsee ohjaamaan pallon alaspäin. Ja Zunov lakaisee pallon pois. Toista päästä Hyypiä. Johanssonille aika vaikea paikkaa, mutta hyvällä tekniikalla Johansson kyllä pitää pallon pelissä, mutta sitten vastustaja saa sen pelattua taas yli sivurajan ja sitten on taas loukkaantunut tällä kertaa näyttää olevan Faik Jabarov, numero 2. Tässä käy todennäköisesti niin kuin Ahmedovin kohdalla, että mies saadaan peli kuntoon, mutta nopeasti sinne lääkintähenkilökunta tälläkin kertaa paarit kiikuttaa. Tässä tulee tilanne, jossa Maistiin Sumiolaan syötävä. Katsotaan saadaanko sitten Jabarov, Mike Jabarov pelikuntoon vai siirretäänkö hänet myöskin tässä kentän laidalle. Kyllä niin näyttää käyvän, että tälli hänenkin kohdallaan on kyllä se nyt on nykyään käytäntö on semmoinen, että jos sinne paarit viedään kentälle, niin vaikka pelaaja kävelee ulos, niin hän on niin kauan aikaa pois pelistä, kunnes 4 erotuomari, joka istuu täällä vaihtomiesten luona, päästää hänet uudestaan kentälle. Ja se on sinänsä hyvä käytäntö. Se taidettiin arvokisossa ensimmäisen kerran ottaa käyttöön 94, koska siellä oli nopeasti vielä moottoripaarit kentällä ja siellä ei protestit auttaneet, vaan pelaaja kiikutettiin tosiaan tylysti pois, vaikka jo näytti merkkejä siitä, että on elpymässä, niin kentältä pois ja sitten vasta luvan myötä takaisin Litmaselle pallo, mutta ei onnistunut ihan haltuunotto ja samalla tuntuu ilmeisesti kipeässä jalassa pieni jonkinlainen lihasjännitys, mutta toivottavasti ei mitään pahempaa. Raja Heitto ja Sami Mahlia. Kyllä Sidkov hieman ensin ei pääsee Hyypiä hyvin jatkamaan Sumiola. Erittäin hyvä. Todella hyvä tilanne. Sami Hyypiä on vahva ja yleensä Antti Sumiola tekee keskimäärin paremmin näitä tilanteita. Ja ennen kaikkea kun Sidkov eli maalivahti teki ensimmäisen liikkeen, sitten perääntyi, mutta vaikeassa asemassa niin Sumiola ei pääse. Ja hiukan liian aikaisin, niin kun potku jää pallon alle ja nousee sitten yli maalle. Siinä Sidkovin virhe oli oikeastaan se pahin, minkä maalivahti voi tehdä siinä tilanteessa. Ensin hän päättää tehdä näin ja sitten yhtäkkiä empiikin ja lähtee perääntymään, mutta ei vieläkään saatu palloa maaliin. Rissasen avaus aika vaikea paikkaan Vanhalalle, jota ei palloa saakkaan, mutta Suomi nappaa sen kuitenkin ja näin lähdetään Mahlion syötöllä liikkeelle. Ja sitten Valakari levittää peliä hyvin, Koskinen, Johansson. Jota vastaan pelaa edelleen Guliev. Ja Johansson viimeisenä koskee palloon. Ja näin pääsee sitten äsken kentältä poistunut loukkaantuneena ollut Faik Jabarovkin takaisin pelikentälle ja Azerbaidžan jatkaa taas täydellä miehityksellä. Nuorella. Litmanen jättö taaksepäin Valakarille. Raja heitto menee vastustajalla. Yleisön protestista huolimatta, mutta niinhän tässä käy. Ei yleisö tässäkään ottelussa pääse
pilliin viheltämään, vaan erotuomari edelleen hoitaa sitä tehtävää. Johansson. Vain hetkeksi pallo hänellä, sen jälkeen Niemi. Suomen joukkueessa on tässä keskialueella niin kuin tapahtunut nämä suurimmat muutokset. Et se on oikeastaan jatkuvassa muutoksen tilassa. Siinä on Litmanen ja tietysti itseoikeutettuna ja sitten Mahliokin on saanut pelipaikan, mutta muissa sitä viimeisestä kolmannesta paikasta on oikeastaan pelannut sitten. Siinä on Vissi ja siinä on Lehkosuoli viimeksi. Nyt Valakari on uusi yrittäjä siinä ja vaikuttaa siltä, että keskustelussa Möller niiden luottaa näihin kaikkiin pelaajiin. On niin kuin hänen mielestään hyviä pelaajia, mutta hän hakee niin kuin jotain ekstraa, jotain lisää. Juuri. Nuorella. Johansson ei tilanteessa pääse jatkamaan, koska Ulje voittaa pääpelitilanteen, mutta Suomen yritys lähtee nyt Koskisen kautta ja häneltä hieman harkitsematon syöttö. Sinne ei kenenkään maahan ainakaan, tai ainakin Suomen vaikea syötön yritys Johanssonille, joka vasemmalla jalalla olisi pitänyt ulkosyrjällä onnistua ja ei tällä kertaa on. Abukhov pelaa Sumialan hyvin pois tilanteesta. Saa aika hyvän syötön eteenpäin nyt Kurbanoville, joka kyttää siinä Koskisen takana, näkee tarkalleen mihin syöttö tulee ja sitten on syntynyt paha paikka, mutta Valakari siinä pääsee pelaamaan pallon pois. Siinä pelattiin oikeastaan taas yhdellä pystysyötöllä nopeasti tilanne, mutta meidän onneksemme tämä 10 Kurbanov ei kyllä näytä olevan ihan parhaiden päiviensä iskussa, koska hänellä oli myöskin ensimmäisen puoliajan oikeastaan paras tilanne, mutta silloinkin hukkasi sen ja nyt oli taas hieman epävarma. Kädellä pelasi Johansson avustavan erotuomarin mielestä. Sieltä signaali tuli ja näin ottelua johtava Alain Amer Luxemburgista ei voinut muuta kuin viheltää pelin poikki ja tuomita Azerbaidžanille tilanteessa vapaa potkku. Rissanen. Koskinen. Toisen kerran ja nyt oli varminta sitten pelata pallo pois yli sivurajan. Ja nyt on jotenkin tämä peli sellaista vaiheesta, että kumpikaan ei nyt saa ihan otetta tapahtumiin kentällä. Mutta taas on koettu oikeastaan sama tilanne kuin ensimmäisellä puolella. Alku näytti meidän joukkueeltamme ihan hyvältä, mutta sitten hyvä ote herpaantuu ja Azerbaidžan lähtee välillä jopa ihan kunnon tilanteita hakemaan. Muutamalla lyhyellä syötöllä näitä ratkaisupaikkoja yritetään rakentaa. Rissanen. No nyt on lama. Ja Rissanen. Ja nopeasti liikkeelle Sumiala. Ja vasemmalla viilettää Johansson. Ja sitten keskellä yrittää Sumiala. Sinne oli Vanhala nousemassa. Uusi yritys lähtee. Ja siinä tilanteessa Rissanen pelaa taitavasti. Lytsinin jalan kautta pallon yli päätyrajan. Yritti kyllä varmaan syöttöä, mutta Lytsin kurkotti sen verran, että pallo yli päätyrajan ja Suomelle kulmapotku. Eli erikoistilanne ja katsotaan riittääkö pääpelivoima tällä kertaa ja syöttötarkkuus ennen kaikkea. Sinne marssii Sami Mahlio antamaan kulmapotkua. Valakari sinne lähelle. Ja vastustajan pitää olla 9 metrin ja 15 sentin päässä pallosta ja sen jälkeen Mahlio nostaa sinne kauas takatolpalta. Siellä on Hyypiä paikalla jatkopusku, mutta päättäväisesti maalivahti Sitkov tulee tilanteeseen eikä suurempia vaikeuksia. Mutta kuvio oli kyllä hyvä. Hän pelasi kyllä, Sitkov pelasi kyllä siihen upporikasta rutikään. Hän oli aivan väärillä paikoillakin välillä jo siinä, mutta pallo sitten tuli ikään kuin sattumalta hänelle. Yllättävän usein Sitkov on näissä tilanteissa ollut tekemässä yhtä ja sitten yhtäkkiä päättääkin, että ei kun otetaan suunnitelma 2 käyttöön ja välillä jopa 3. suunnitelma, mutta suurilla selvittänyt joka tapauksessa nämä tilanteet.
oli hyvä kierteinen sinne maalille. Jari Vanhala ja puskee avausmaalin. 14 minuuttia Jari Vanhala tekee uransa toisen maaottelumaalin ja se tulee todella hyvään paikkaan. Joo. 14 minuuttia Suomi johtoon. Katsokaa kuinka hyvä tää keskitys on. Tästä tulee niinku Jussi Nuorelan ihan ehkä vahvin puoli. Erittäin hyvä potkutekniikka. Kova, mutta kierteinen, maalista poispäin kiertävä pallo. Ja tällä kertaa erittäin tarkkakin. Sitkov lähtee maalista jo ulos, mutta kun pallo kiertää maalista poispäin, niin hän palaakin takaisin maaliin ja ottaa taka-askeleita siinä vaiheessa, kun Vanhalan pukkaus tulee. Eli Sitkov tekee taas juuri tämän virheen, että ensin päättää lähteä vastaan, sitten perääntyy ja silloin on kaikki hukassa. Ja Nuorella todella tarkka syöttö suoraan. Jos se olisi ollut löysempi tämä keskitys, hiljaisempi tämä keskitys, niin Sitkov olisi hakenut sen, mutta se oli niin kova ja matala kuitenkin ja maalista poispäin kiertävä. Vanhala Jari meni hyvin siihen, mutta ehdottomasti puolet niin kuin maalista oli tämän Nuorelan hyvä keskitys. Todellakin mallikas esityö siihen maaliin. Azerbaidžan vaihtaa kentälle pelaaja numero 18 Zaur Taguizadeh ja kentältä poistuu, näinkö oikein, 11 Veli Kazumov. Joo. Kentälle tullut pelaaja Taguizadeh on Jonathan Johanssonin seurakaveri Flora Tallinnan. Siinä Litmanen pääpelissä, mutta jatkossa ei Vanhala tällä kertaa päässyt uudestaan yrittämään Sitkovin kestävyyttä. Siinä välissä oli nimittäin Nagajev, joka hoiti tilanteen tällä kertaa hyvin. Johansson, hyvä jatkopallo Litmaselle. Siitä myöskin hienosti alas Mahliolle, näin päästään nopeasti liikkeelle. Suomiolla Mahlio, joka sitten joutuu vaikeuksiin, saa kuitenkin tilanteessa vapaa potkun. Ja sitten vaihto. Ja nyt Suomen joukkueessa vaihto Jonathan Johansson. Otetaan kentältä pois ja hänen tilalleen tulee numero 14 Joonas Kolkka. Eli kovin pitkään seurakaverukset Johansson ja Taguizadeh eivät saaneet olla kentällä. Se on mielenkiintoista nähdä Joonas Kolkka kentällä. Hän on kehittynyt koko ajan nyt Hollannissa oloaikanaan ja alussa hän oli loukkaantumisen takia vaikeuksia, mutta hän on koko ajan saanut kiittävämpiä lausuntoja siellä ja hänellä on povattu erittäin hyvää tulevaisuutta ammattilaiskentillä. Mahlio. Kääntö vielä maalille. Ja siellä on taas Vanhala hyvin kyttäämässä ja pakottaa vastustajan tähän hätäratkaisuun, eli pallo yli päätyrajan. Siellä oli Agajev, joka on vartioinut Vanhalaa. Ja hän joutui tekemään tämän ratkaisun, joten kulmapotku Suomelle tilanteesta, ja sehän on tehtävä, joka taas on annettu Sami Mahliolle. Nyt on hyvä paine kohti Sitkovin maalia avausosuman myötä. Itseluottamus tietysti kasvaa onnistumisen myötä, kuten aina näissä tilanteissa. Ja nyt haetaan jo hanakasti sitten toista osumaa Mahlia. Aavistuksen liian korkea. Kyllä siihen pääsi Sumiala puskutilanteeseen, mutta ei pystynyt ohjaamaan. Koskinen. Ja sitten tulee tässä ottelussa varoitus Kurbanoville. Aika rajusta rikkeestä kieltämättä 18 minuuttia pelattu. Siinä oli niin kuin Sami Hyypiä jalat pelasi oikeastaan kuin Red Astarilla parhaina päivinä. Et tosi nopeasti hän niin sai ton jatkopallon ja näin vastustaja niin myöhästi selvästi. Siinä ei ollut niin oikeastaan varmaan mitään tahallisuutta, vaan tää oli niin nopea suoritus Hyypiältä. Siellä on Litmanen paikalla ja 2-0. Hieno, tarkka, todella loistavasti annettu vapaapotku. Ja Litmanen lukee kuin kirjasta, mihin se tulee ja puskee 2-0. 18 ja 50 pelattu. Joo, se oli erinomainen
tässä oli niinku... Vappari oli hyvä, se oli se, jota oikeastaan ensimmäisellä puolella jo hain tämmöistä ristijuoksua, jossa maalivahti ja puolustus ei tiedä kumpi pelaajista antaa. Kiertääkö se sisäänpäin vai ulospäin. Sen sijaan omat pelaajat, heillä on joku merkki kuinka päin se tulee. Ja Litmanen aivan oikein. Tässä oli ylijuoksu ja sitten tulikin tämä kierteen, sisäänpäin kierteen. Ja Litmanen ajoittaa loistavasti sen oman juoksunsa. Ja taitavana pääpelaaja, nimenomaan taitavana pääpelaaja. Hyvä ajoitus, taitava pääpelaaja, niin hän ohjaa tässä tapauksessa tyhjää maaliin. Sitkov on siellä hakemassa palloa, mutta ei onnistu sitä saamaan. Ja siinä voi olla myöskin, että vastustaja joutui sen verran keskittymään pitkään Hyypiän, joka on voittanut näitä pelitilanteita. Ja nyt Jari leikkasi juuri siihen eteen, eli siihen paikkaan, mihin näki pallon tulevan. Ja todella suuri ansio Mahliolle siitä. Jarille 11 maaottelumaali. Hyvällä prosentilla hän edelleen tekee maaleja, 48 maaottelu ja nyt 11 osumaa ja 2-0 tuli hienoon paikkaan. Nyt näyttää tosi hyvältä. Mutta vielä on peliaikaa jäljellä lähes puoli tuntia. No 25 minuuttia, ei nyt liioitella. Joten tarkkana pitää olla jatkossakin, mutta erittäin hyvältä näyttää. Joo, siis tämmönen tilanne on kyllä sellainen tilanne, kun mennään 2-0 johtoon Azerbaidžanin tasosta joukkuetta vastaan, niin nyt pitäisi vielä vaan niin saada 10%, 20% tehoa lisää peliin, niin oikein aggressiivisesti käydä kiinni. Siellä on jo monta pelaajaa Azerbaidžanin joukkueessa, jotka eivät millään usko sitä, että joukkue voisi tasoittaa, saatika sitten nousta voittoon. Ja silloin ei mitenkään kannata passiivisesti käydä tässä, vaan tiukkaa kiinni koko ajan. Ja häneltä aika hyvä avaus tänne laitaan, mutta siellä sitten loppuu ainakin väliaikaisesti Huseinovin keinot. Mutta tekniikalla hänkin saa pallon pidettyä pelissä, saa toisenkin kerran, mutta väliin pääsee Vanhala. Uudestaan sitten tämä kaksikko vastakkain. Huseinov tällä kertaa kääntää tilanteen edukseen, vetää pallon sinne keskiympyrään. Siellä tulee Koskinen päättäväisesti Kurbanovia vastaan. Ja Suomi riistää pallon ja nyt pelataan aggressiivista hyvää peliä, kun sitten tulee puolittainen missi, mutta se nyt ei pahalta näytä, vaikka Suomi jatkaa tätä ja ottaa katkot rauhallisesti ja silloin kun pallo on pelissä, niin pelaa tiukkaa ja aggressiivisesti. Ei askeltakaan taaksepäin niin kuin tämmöisessä tilanteessa, niin silloin tässä ei ymmärtääkseni ole mitään hätää. Sitä voi sitten taas tarkemmin ruveta pelaamaan siinä vaiheessa, kun on yhden maalin ero, jos Azerbaidžan saa kavennettua, mutta se juttiin, että nyt on niin kuin niistä katkaistava vastustaja. Pallo pysyy pelissä Litmanen. Litkin. Häneltä pallo napataan pois Mahlio Litmanen. Mahlio kääntää kolkalle, mutta liian kierteinen pallo vie pallon eli sivuraja. Ja hyvin Suomi ottaa ylhäältä koko ajan vaan sieltä kiinni, niin siellä ei tulekaan onnistuneita suorituksia Azerbaidžanissa. Tällä hetkellä tilanne on ihan sama kuin ottelun alussa, että korkealta ylhäältä otetaan vastustaja kiinni ja näin pienennetään sitä elintilaa, missä syöttötilaa löytyy. Nyt tosin vapaapotkun myötä Azerbaidžan pääsee hakemaan erikoistilanteella ihan uutta ratkaisua. Pallo pelataan vasemmalle Agajeville. Mutta pääpelivoima on edelleen Suomen valtti näissä tilanteissa. Jättä laitaan, mutta sieltä keskitys tulee sen verran huonona, että kolkka pääsee väliin. Nopea syöttö Litmaselle. Mutta sitä pallo karttaan täytyy kädelle. Erittäin hyvin otti Valakari seurasi. Todella hienosti. Mutta nyt myöskin Azerbaidžan pelaa. Kyllä pelaa. Todella hyvin tässä. Ja tietysti jos he yrittävät, niin ei siinä ole mitään. Niin pitääkin tietysti yrittää, mutta missään nimessä, niin kuin sanoin, niin ei askeltakaan taaksepäin suomalaista, vaan tiukkana ollaan. 2-0 johto, koska sanoin etukäteen huonompaa vastustajaa vastaan, niin kyllä sieltä usko loppuu. Vanhalan paikalla. Pääsee siinä vastustajaa.
vastustajalle, sen jälkeen se taas napataan nopeasti omille. Ja näin Valakari rauhoittaa taaksepäin Koskiselle. Ja sieltä avaus Kolkalle, joka on täysin vapaana. Mutta Kolka ei saa sitä palloa mukaan tilanteessa. Se oli taas sellainen hidas, hankala pomppu. Tyypi ei saa palloa pois. Ja näin Azerbaidžan aika sinnikkäästi pitää palloa nyt siinä Suomen 16 alueella. Litmanen. Ei pysty hänkään, mutta siinä onneksi Jalkapohja edellä. ja Vaaron tulee jalkapohja edellä tilanteeseen. Ja näin Suomi saa katkaistua aika pitkään jatkuneen Azerbaidžanin sellaisen, ei nyt mitenkään painostuskautta, mutta siinä keskikentällä Azerbaidžan pelasi myöskin aika aggressiivista. Oikeastaan tällaista Suomen tyyppistä peliä, että nopeilla riistoilla haettiin vastustajalta palloa ja ei annettu yhtään ylimääräistä vapaata tilaa. Tulee vähän niinku pelistä tulee semmoista flipperiä, että pallo menee edestakaisin mutta en mä usko, että Suomella, kun tää pysyy kasassa tää joukkue vaan, niin ei ole mitään ongelmaa tämmöisessä pelissä. Tumiala. Ei pääse uudestaan hakemaan palloa Lytkin. Sitten keskellä haetaan Rajevia. Näin justi, pitää ahdistaa, ahdistaa vaan koko ajan. Eli kaikki reitit suljetaan hyvin nopeasti, ei synny näitä Töitä leveitä pitää tehdä, käytäviä. ei saa jäädä kävelemään sinne, vaan töitä pitää tehdä koko ajan. Lytkin. Akajev. Irtopallot Suomen puolustus on kuitenkin pääpelissä niin hyvä, että Lähes poikkeuksetta selvittänyt ne tilanteet edukseen. Ja Vaara. Oikeastaan aika paha kääntö suoraan Lytkinen, joka ei pääse Valakarin ohi, mutta pallo käy kädessä ja näin tarkka erotuomari viheltää pillinsä ja Azerbaidžan jatkaa vapaa potkulla. Sen verran aggressiivista on vastustajan peli tällä hetkellä, että hieman tämä Suomen keskikenttäpeli on mennyt takalukkoon ja sen takia edelleen mennään nyt enemmän Suomen kenttäpuoliskolla kuin Azerbaidžanin kenttäpuoliskolla. Maaleissa tosin kotijoukko edelleen johtaa 2-0 ja peliaikaakin on jäljellä niin paljon, että kuten on todettu, tarkkana pitää olla ja tarkkana on Ristanen. Tässä on vielä 17 minuuttia pelaamatta ja nyt on sitten tilaisuus rauhoittaa peli rajaheitto tulee nimittäin Suomelle. eihän tässä nyt Niemellä niinku mitään hommia ollut. Ei. Että ehkä toivottavasti nämä menee pitkästi juoksussa enemmän siihen suuntaan, että ne menee tasan, että Norjassa oli paljon töitä ja nyt ei ole ollenkaan. Tumiala karkaa vartijaltaan laidalla, mutta saa sitten pian vartijaan ja Kaajo. Hyvä rytmivaihto. Hyvä rytmivaihto. Sitten ei mitään, näyttää erotuomari. Puhdas riisto ja näin lähtee nousuun Musajev. Siinä oli tosiaan näppärä Tumialan yksittäistyöttö, mutta sääntöjen mukaan tapahtui pallon riisto näin erotuomarin mielestä ja Azerbaidžan hukkasi tilanteensa ja Suomi lähtee nyt taas maltilla liikkeelle. Pallo pelataan nyt tarkoilla syötöllä Litmaselle asti, joka on aika yksin sillä puolen kenttää ja kun vastustajia on parikin kappaletta vieressä, niin Jarikin menettää pallon Musajev. Lytkin. Lytkin. Hyvällä tekniikalla siinä pääsee Mahlion ohi, mutta syöttötila ei sitten löydy ja Lytkin itsekin on aika tyytymätön tilanteeseen, mutta puhumattakaan valmentajasta, niin. Mutta kyllä Lytkin oikeastaan itse hukkasi tämän tilanteen, oli ohittanut jo Mahlion ja sitten tuli Hyypiä paikalle auttamaan kaveria ja siinä vaiheessa ei sitten enää Lytkinin taidot riittäneet.
Ja silloin tulee tietysti tämmöinen turhautunut reaktio, että huuto käy kentän laidalle, mutta sieltä tulee kyllä valmentajalta vähintään yhtä kovalla volyymilla takaisin. Koska kai siinäkin nokkimisjärjestys pysyy kuitenkin muuttumattomana, että valmentaja on se, joka määrää mitä tehdään ja miten tehdään. Agaje. Ja Buchholz. Pääpelivoima edelleen Suomen vahvoja aseita näissä keskityksissä ja aika yllättävä itse asiassa on se, että vastustaja niin usein hakee kuitenkin tätä ratkaisumallia, vaikka joukkue ei pärjää siinä. Joo, siinä on tietysti keinot loppuu, kun tuossa Suomi kuitenkin suhteellisen tiukasti puolustaa tuossa keskialueella ja eikä sitä kannattaisi nyt niin lopettaa olla tänään. Se on toi 15 minuuttia aikaa ja aikahan tekee tehtävänsä niin kuin Suomen puolesta. Ja siitä voi hyvin äkkiä aueta sitten paikka, hyökkäyspaikkakin Suomen joukkueelle vastahyökkäyspaikka. Että kovasti töitä, 15 minuutin kuluttua koko homma ohi. Kyllä. Tyypiä. Vanhalla aavistuksen myöhässä yrittää hakea jatkopalloa. Saa sitten Mahlion mukaan hommaan Rissa. Ja sitten pallo Abuhoville. Hänkin joutuu syöttämään taaksepäin. Agaje. Täysin väärään paikkaan. Rissasen avaus. Tumiala. Ja rajaheitto Suomelle. Nyt on taas ainakin näyttänyt hetken siltä, että tämä Azerbaidžanin usko, kavennus, puhumattakaan tasoitusmahdollisuutta hieman hupenemassa ja nyt joukkue näyttää menettäneen sen muutaman minuutin kiihkonsa tässä ja on ikään kuin vetäytymässä taas tietoisena siitä, että se ei pääse sinne vastustajan maalille hyvistä yrityksistä huolimatta. Mutta ei se tarkoita sitä, että se lopettaisi yritykset siihen suuntaan. Näyttää vaan hieman paha tilanne. Ja nyt tulee paha tilanne ja siinä on tulla sitten taas ja tuleekin Kurbanoville tilanne, mutta kun ei tarkkuus ole mitä joskus on ollut, niin tässä oli tämmönen, ehkä vähän niin kuin Niemelle, justiin se mitä Antti puoliajalla puhukin, että kun tilanteet ei tule, niin tässä oli vähän niin kuin semmoinen, että hän lähti sitä hakemaan siitä välistä ja nyt vastustajan nosto ei onnistu. Jälleen sama mies liikkeelle. Koskinen vastassa. Sitten Valakari taistelee pallosta. Lytkin sen ottaa. Nopea siirto laitaan. Täällä on täysin vapaana mies, mutta keskelle syötetään. Sieltä haetaan reittiä eteenpäin ja taas on asialla Kurbanov. Huonolla menestyksellä pallo jää Azerbaidžanille ja se jauhaa nyt näennäisen hyvin tässä, mutta aukkoja löytämättä. Musajev. Agaje. Vanhalla tulee varjostamaan ja nopeana miehenä pääsee häiritsemään ja hänen ansiostaan pallo sitten Rissaselle. Hyvä peli Vanhalalta siinä tilanteessa. Auttamassa Rissasta ja näin kaverukset tilanteen selvittävät. Litmanen vaikeassa paikassa menettää pallon Lytkinille. Täältä kääntö keskelle Musajev. Ja sai syössä selvässä sellaisessa numero 6 Abuhov. Siellä hyvin toinen puoli Koskinen ja Libero nuorella niin seurasi hyvin tilannetta ja jätti pystyy juoksevan kärkipelaajan paikkoja ja tällä tavalla aika helposti selvittyvät tilanne. Se on hyvin pelannut nyt itse asiassa koko ottelunkin ja nyt koko tämän 2-0 maalin jälkeen niin Sami Mahlio ja Sami Hyysiä on erittäin tiukasti ja hyvin pelanneet tämän. Litmaselta syöttö Kolkalle ja Paikkio laukaisee sen tilanteen ja taas on osa katsomosta
tai ei välttämättä katsomosta, vaan katsojista eri mieltä. Katsomo lienee aika neutraali, mutta katsojista osa on sitä mieltä, että ei tästä paikkiota ollut, mutta se on siinä ja siinä. Ja kun tuomittu on, niin tuomittu on. Se tulee niin selvän näköiseksi siinä tilanteessa, kun puolustajat nousee ylös ja hyökkäjä juoksee pystyyn. Että tuossa kulmassa nyt oli yhtäkkiä vaikea katsoa. Mielellään näkisi niin, että tilanteessa ei paitsi ollut, vaikka se nyt ei mitään tilanteeseen tietysti vaikuta. Rissanen. Vanhala vuorossaan varjostamassa Daajevia, joka näin joutuu peräytymään ihan keskiviivalle asti. Ja häneltä huono syöttö ja pallon riistää itselleen Kolkka nopeasti liikkeelle. Ja sitten hänet taklataan sen verran rajusti tilanteessa, että siitä tulee varoitus Faik Jabaroville. Tässä oli tämmöistä väläys sitä Kolkkaa, mikä hän on parhaimmillaan. Että kun hän pääsee vauhtiin, on äärimmäisen nopea, taitava. Tuossa näytti jo, että hän menettää niin kuin sen pallon. Vielä hän pystyy nostamaan, hyvin helposti nostaa puolustajan jalan yli. Ja siinä oikeastaan puolustajalle ei jäänyt muuta vaihtoehtoa kuin katkaista tilanne sääntöön vastaan. Suomi hukkaa sitten vapaapotkuun, kun Litmasen syöttö menee liian taakse, näin ei Vanhala siihen ehdi, mutta se hyvä tässä nyt on ollut viime minuuttien aikana, että kello on käynyt edelleen samaa tahtia kuin keksinnön alkuajosta lähtien sekunti kerrallaan, ja näin on ehditty jo siihen pisteeseen, että 10 minuuttia peliaikaa ja Suomen 2 maalin johto näyttää aika vankalta tässä tilanteessa. Nuorela. Rissanen. Nuorela. Ja harkitusti hyvin toiseen laitaan Koskinen. Mutta häneltä sitten kyllä tuli nyt siinä oli Kolkka niin kuin näytti ensin, että hän lähtee pystyyn ja sitten hän kääntyikin vastaan ja tässä ei nyt ajatukset mennyt kyllä yhteen. Sillä hetkellä kun Koskinen potkasi, niin hän oli vielä siinä käsityksessä, että Kolkka oli lähtenyt pystyyn siinä. Avuhov. Lytkin. Valakari tiukasti varjostamassa. Uusi yritys Avuhovin kautta. Rissanen luki tilanteen hyvin. Lytkin. Akajev. Vaihto ei onnistunut, pallo Suomelle. Litmanen. Sumialalle hyvä pystyyn. Aavistuksen liian pitkä, mutta siinä maalivahti kyllä tyrrii pahemman kerran. Näin Sitkov tarjoaa kuin tarjottimella pallon Sumialalle, joka toisella kerralla kiittää ja toimittaa pallon verkkoon. Kyllä Sitkoville on tullut aika paljon näitä kummallisia möhläyksiä. Mutta hyvä näin meille, 36,5 minuuttia ja Antti Sumiala tekee maaotteluuransa 6. osuman. Ja nyt Suomi lopullisesti kyllä niittää tämän ottelun voiton puolelle 3-0 maalintekijänä Antti Sumiala. Litmasen hyvä oivallus. Näki todella hienosti. Antti lähti siihen perään, Sitkov tulee ja menetti pallon. Ja näissä Antti on kyllä hyvä. Antti on kylmä maalintekijä, niin kuin Norja-ottelussa nähtiin, että silloin kun hänellä toi paikka on, niin hän rakastaa yli kaiken maalintekoa. Voidaan ajatella, että joku pelaaja, totta kai jokaisessa pelaajassa on hieno tehdä maali, mutta Antin pelin onnistuminen on hirveän paljon kiinni siitä, että hän tekee maalin. Kyllä. Ja hän tekee varmasti jokaisen maalin, kun hän paikan saa. Niin se oli erittäin taitava suoritus. Siinä oli kuitenkin puolustajat edessä, siinä ei voinut päin puolustaa ja laukasta palloa. Mutta voisin kuvitella, että Aleksander Sitkov ei ottelun jälkeen kyllä paljon kiitosta saa valmentajaltaan, koska kyllä hän on haparoinut aika paljon. Selvä haparointi, että hän tuli hyvin siihen tilanteeseen, ei mitään muuta kuin pallo käsissä ja tilanne olisi ollut ohi, nyt hän pudotti sen pallon. Taistelee rajusti pallosta, mutta ei saa sitä mukaansa. Musajev. Vastassa Koskinen. Aika nähtävästi siinä Azerbaidžan nyt hakee aukkopaikkaa syötölle, mutta ei sieltä kovin helpolla sitä syöttötilaa anneta. Ja niitä Gulietin syöttökin oli melko toivoton, mutta rajaheitto. Suomen joukkueesta vaihto, eli Jari Litmanen on valmis poistumaan kentältä ja hänen tilalleen tulee Kai Nyyssönen. Siinä alkoi Jari Litmasen kesäloma ja Jari on niinku kapteenina tosi hienosti tsempannut sen pelin, että
vaan varmaan Jari itse tietää ja jotkut läheiset ihmiset tietää, että kuinka paljon hänellä on tälle ja kolhuja. Joka tapauksessa hän on niin halunnut pelata tämän peliä ja vaikuttaa Suomen peliin. Ja tietysti Jari 2-0 maali oli se, joka periaatteessa taittoi Azerbaidžanin niskaan. Ja vielä tämä kolmanteen maaliin tämä syöttö, niin Jarista hieno päivätyö. Niin, ja Jari oli myöskin mukana oikeastaan siinä avausmaalissa, koska hänhän silloin pelasi pallon nimenomaan Nuorelalle, joka antoi sen hienon syötön sitten Vanhalalle. Sitten Jari teki itse 2-0 ja syötti Antti Suomelalle tämän 3-0 maalin. Eli Rickard Möller-Nielsenin arvio siitä, että hän on se pelaaja, joka on Suomen joukkueen sielu. No, se on tietysti muidenkin ehkä helppo sanoa, mutta kyllä Jarin panos tänään oli taas kerran aika korvaamaton Suomen joukkueelle. Kerta kaikkiaan hieno suoritus. Kaisuno vaikeuksissa ja sen jälkeen Valakari rikkoo siinä vastustajaa. Valakari on pelannut myöskin niin sillai hyvin tämän pelin, että hän on hyvin liikkuva, helposti liikkuva, ketterä pelaaja, tuunat muuttuu hyvin ja viimeisten vuosien aikana Valakarin puolustuspeli on kovasti kehittynyt ja tietysti pelaaminen Skotlannissa niin kuin lisää väistämättä pelaajan kovuutta ja se näkyy myöskin välissä Valakarin otteessa, että hän on varmasti siellä antanut ja saanut aika tavalla tälleen. Kyllä. Stadionilla on ilahduttavan paljon katsojia tänään seuraavassa peliä. 13 417 on tarkka luku, joka täällä ilmoitetaan. Ja varmaan sitten jatkossa, kun kesälomat on pidetty, tänne tullaan entistä useamman kaverin kerran seuraavaan MM-karsintaotteluun. Sitä kannattaa nyt jo miettiä tarkasti. Silloin kannattaa olla stadionilla. Silloin kirjoitetaan elokuun 20. päivä. Vastustaja on silloin ainakin tällä hetkellä lohkoa johtava Norja, jolla on varmaan revanssi mielessä, mutta niin on Suomellakin, koska Suomi johti Oslossa Norjaa vastaan pitkään Suomialan maalilla 1-0 ja Norja pääsi vaivoin tasapeliin, eli 20. päivä elokuuta kello 19. Se on samalla Suomen palloliiton 90-vuotis juhlamaaottelu, mutta ennen kaikkea se on MM-karsintaottelu. Silloin pitää Norja kaataa ja nyt siihen ainakin saadaan pienen itämään siihen, että näin saattaisi käydä tämän hienon pelin tuloksena. Joo, ja siellä on Norjalla on erittäin hyvä joukkue, siellä on hienoja pelaajia. Turander Flu oli aivan pitelemätön Brasilian joukkueelle. Hän teki 2 ja syötti 1, kun Norja voitti 4-1. Ja tietysti siellä on muitakin. Kaikkiaan suuri osa pelaajista pelaa Englannin liigassa. Mutta Suomi on pelannut nyt 4 ottelua peräkkäin ilman tappioa ja itse en muista aikaa, että näin olisi pelattu. Selvästi näkyy tämmönen hyvä kehitys tässä. Tämmönenkin tiukka peli, niin tää on käännetty vaan ja selvä 3-0 voitto. Ei näitä joka päivä suomalaisessa jalkapallossa kuitenkaan tulla. Suomiala taidolla ja vahvasti läpi. Vanhala pääsee maalivahdin ohi. Pääseekö vielä ohjaamaan? Ei pääse ohjaamaan maaliin. Hyvin pelasi siinä kaksikko taas yhteen. Suomiala kerta kaikkiaan päättäväisyydellä vei tämän tilanteen niin loppuun asti, että sai pallon riistettyä vaikeassakin tilanteessa ja melkein nappisyöttö Vanhalalle, jolta ohjaus eteenpäin itselle on aavistuksen liian jyrkkä ja näin pääsee vastustaja eli Kaisuunov väliin, kulmapotku joka tapauksessa. Taas hieno yhdistelmä. Ja kulmapotku on valmiina Mahlio. Valakari varmistamassa. Mutta kyllä siitä pitkä syöttö sinne maalille on tulossa. Valakarikin perääntyy tilanteesta ja näin Mahlio nostaa sinne taakse ja näin saadaan pallo luukulle ja Kolkka on siellä ohjaamassa pari metriä maalin yli. Kyllähän Sami Hyypiä on niin kuin tässä ollut ylivoimainen päänpelaaja, aivan pitelemätön näille Azerbaidžanin pelaajille ja hän on hallinnut ton hyökkäyspään erikoistilanteessa ja puolustuspäässä tämän pääpelin niin kuin ihan suvereenisesti. Azerbaidžan hakee vielä yhtä vaihtoa tässä ottelussa, vaikka pelataan se ihan viime minuutteja, 43 minuuttia on toista puoliaikaa. Joten pari minuuttia tässä on peliaikaa jäljellä, mutta kentällä raidalla numero 14 Isaajev odottaa kentälle pääsyä, mutta ei vielä sinne pääse, koska peli on käynnissä ja pallo Suomella. Ja nyt sitten kun pelikatko tulee, niin sen jälkeen tulee
vaihtomerkki ja näin numero 8 Emina Gajev poistuu kentältä ja hänen tilalleen tulee siis numero 14 Azerbaidžanin joukkueessa Mirbagir Isajev. Ja peliaikaa siis parisen minuuttia jäljellä. Sen verran tässä on ollut pelikatkoja, että varmaan peli jatkuu hieman yli sen 45 minuutin, joka minun kellossani on, mutta erotuomarin kellohan se kertoo tarkan ajan. Ja yleensä näissä katkoissa nykyisin ollaan aika tarkkoja. Joskushan ollaan jonkun mielestä liiankin tarkkoja, kun puoliaika epäilyväisessä kellossa saattaa venähtää jopa päälle 50 minuutin, mutta toisaaltaan se on hyvä, että katkot poistetaan, niin ei jää muille valittamista. Koskisen kosketuspalloon. Siinä sen verran kovaa, se oli vaikea pallo ja näin se menee suoraan yli täytyrajan ja Azerbaidžan saa vielä kulmapuolta. Niin voi sanoa, että tuleva Willem kakkosen puolustuksen pelaajaparinvaljako yhteispeli ei vielä suju. Ei ihan. Guljev antamassa kulmapotkua. Hyvin sinne luukulle, mutta liian lyhyt pelaaja oli kentälle tullut. Isajev tilanteessa ei päässyt puskemaan palloa kohti Antti Niemenvartioimaa maalia. Joten se tilanne selvitettiin ja nyt alkaa olla riittäväinen valmis tämä homma. Kovin paljon ei varmaan peliaikaa enää ole jäljellä. Ja Suomi johtaa 3-0. Pallo on vastustajalla Isajev. Kääntö keskelle Musajev. Kolkka liikkeelle keskellä Suomiala. Hän saakin syötön. Sitten Mahli on kyttäämässä palloa. Suomiala taas apuun. Taas loppuun asti pelattu tilanne Vanhala takaisin Suomialalle. Rissanen. Mutta sitten ei ole omaa miestä ollut enää siinä kohdassa, niin syöttö lähti Kolkka tuli siihen kyllä, mutta vaadi sitten myöhemmin. Ja Vanhala vain varmistaa, että pallo menee yli sivurajan ja samalla soi erotuomarin pillimerkiksi siitä, että 90 minuuttia on pelattu ja Suomi on kukistanut Azerbaidžanin Jari Vanhalan, Jari Litmasen ja Antti Suomialan maaleilla 3-0 ja näin 3 pistettä plakkariin lisää ja se tietää hyvää lähtöä kesälomalle maajoukkueen kannalta. Pelaajathan tietysti jatkavat seurajoukkueessa, paitsi nämä Euroopassa pelaavat. Siellä sarjat ovat päättymässä, mutta kotimaan pelaajat tietysti jatkavat ja kaikki valmistautuvat sitten jo seuraavaan karsintaotteluun, joka on elokuussa Norjaa vastaan. Se oli hyvä voitto Suomelta. Tämmönen ei ole tavallista, että Suomi näin selkeästi ottaa tämmöisen pakkovoiton. Niin sanottu pakkovoitto ja hienosti 3-0 kotiin. Syytä on kaikkien olla tyytyväisiä ja etenkin tietysti maalintekijät, jotka tavan mukaan nousevat sankarin rooliin, mutta pitää muistaa se, että siellä takana on kaikkien muiden työ. Se, että joidenkin roolina ja ominaisuutena on onnistua maalinteossa, se on ihan eri juttu, mutta yhtä arvokas on se työ, joka johtaa niihin tilanteisiin, josta sitten Vanhala, Litmanen ja Suomiala maalinsa tykittävät. Hieno 3-0 voitto kaiken kaikkiaan Suomelle. Kapteeni Jari Litmanen, lopputulos varmasti tyydyttää sinua, mutta jäikö pelillisesti parantamisen varaa Norja-maaottelua ajatellen? No joo, kyllä. Peli oli hyvin nihkeitä, varsinkin ensimmäinen puoliaika. Sitten me saatiin ottaa yhdestä toisesta maalista vähän lisää virettä ja tosiaan nyt tuloksellisesti erittäin hyvä, mutta kyllä tässä pelillisesti niin on paljonkin parannettavaa. Mutta tätä mä oon jo toivottanut monta vuotta, että mieluummin niin yritetään kääntää tasaiset ottelut hyviksi tasapeleiksi ja hyvät tasapelit, niin hyvin tiukat tasapäiset pelit niin voitoksi. Ja me on todella hyvä putki. Me aloitettiin vierastasapelillä Turkkiin vastaan, 2 voitto Azerbaidžanin vastaan vierais, Norja vastaan 1 vierais ja nyt 3-0 voitteet. Tämä on varmasti hyvin ainutlaatuista niin suomalaisen jalkapallon historia. Ja itseluottamus kasvoi tässä ottelussakin vielä ajatellen nimenomaan tuota Norja-ottelua. No joo, se on selvää, että me saadaan joukkueena itseluottamusta, mutta me saadaan myös henkilökohtaisesti itseluottamusta näistä. Ja se on se tapa, millä me viedään suomalaista jalkapalloa eteenpäin.
Sinä pyysit vaihtoon 10 minuuttia ennen ottelun päätöstä. Nilkka on paksusti nyt jäittenpeitossa. Mitä tuossa nilkassa on vikana? No joo, ensimmäistä puolen aikaa oli varmaan semmoinen 20-25 minuuttia pelattu. Mulla oli tossa semmoinen laukaisupaikka ja tukijalka petti. Ja sillä hetkellä mä tunsin heti vihlauksen siinä nilkassa, ja sen jälkeen mä en oikeastaan pystynyt kääntymään hyvin. Mä en pystynyt juoksemaan hyvin joka askella, ja se tuntui. Ja tosiaan niin mulla ei ikinä aikaisemmin ollut mitään ongelmia vasemmassa nilkassa. Oikein nilkka on ollut erittäin loukkaantumisen herkkä tässä vuosien saatossa, mutta tosiaan niin mä yritin pelata mahdollisimman pitkään ja siinä vaiheessa peli oli 3-0, niin ei ollut enää mitään järkeä riskeerata. Ja nyt sinulla on kuitenkin kesäloma edessä ja aikaa parannella nilkkasi niin, että se on kunnossa sitten, kun Suomi kohtaa Norjan elokuun 20. päivä. No joo, tosiaan mulla on nyt 4 viikkoa kesälomaa ja yritetään tietysti niin levätä ja ladata akkuja tässä uuteen kauteen ja tosiaan pistää nilkkakin kuntoon. Ja sitten niin seuraava maaottelu on tosiaan Norjaa vastaan 20. elokuuta. Kiitos. Joo, kiitos. Jari Litmanen siis kesälomalle ansaitulle sellaiselle. Meillä ei kesäloma vielä koita. Päinvastoin jalkapalloa Ylen kanavilla runsaasti tänä kesänä. Liigajalkapalloilua jo seuraavan kerran ensi keskiviikkona, mutta tältä erää me kiitämme seurasta ja sanomme hyvää illanjatkoa, näkemiin ja kuulemiin. Ja hyvää kesäjatkoa. Kiitos.